No morjesta, se on Surreon kapteeni ja pitkästä aikaa juomatestiä ja erittäin pitkästä aikaa siideritestiä. Muistaakseni Fitzin mustikka on joskus ainakin testannut. Nyt on kyseessä ihan tämmönen kissin serry. Ja joskus, en nyt hirveästi ehkä siidereistä niin välitä, Kroomuuri on ainakin hyvää ollut. Ja myös nämä makeimmat silloin tällöin. Ja jos minä ostan jotakin tällaista juomaa tai vaikka ruokaakin, minkä pitäisi olla jonkun asian makuista, teen sen tähden, että pidän jostain ja kirsikka on hyvä minusta ja siksi kokeilen tällaista. Näitä on kyllä juonut jo muutamankin ja voin sanoa, että se on hyvä, mutta kokeillaan nyt kuitenkin. Tämä on Saku Ölletehas valmistanut tämän Tallinnassa, vaan Harjumaassa, Virossa. Tallinnasta tämä on ostettu, näitä saa myös Suomesta, joten tämä on sikälikin hyvä testi, ettei tarvitse edes Viron asti lähteä hakemaan. 28% tässä luvataan olevan kirsikkamehua. Tölkistä tuoksu on varsin kirsikkainen. Maku tuo mieleen sekä kirsikan että hyvin miedosti ohuesti oluen, eli semmoinen tietynlainen maltainen vivahde löytyy. Tällä kertaa en kokeile lasista, kun ei sellaista nyt ole käsillä, joten muki käy aivan yhtä hyvin vieläpä kertakäyttöön. Väriltään tämä on punaista, kuten odotettavissa oli. Mukava kuoha tulee sen päälle. Tuoksu on mukista vähän voimakkaampi kuin tölkin suusta. Tietysti onhan tämä paljon suuri volyymi, sen pitää. Tämä ei ole niin makea kuin jotkut makeat siiderit. Tämä on hyvin miellyttävä sen takia juoda. Mutta sitten taas ihan hirveän kuivista siideristäkään en pidä. Tässä on oikeastaan kaikki elementit kohdalla, jos vaan tykkää kirsikasta. Gissin siiderit on ollut mun mielestä tosi hyviä. Päärynää on juonut joskus. Ei mikään suursuosikki se, mutta helppo ja mukava juotava. Varsinkin jääkylmänä, kuumana kesäpäivänä. Vaikkapa vanhan kaupungin terassilla Tallinnassa. Mutta tää on hyvä. Pirun hyvä maku. Tässä ihan oikeasti maistuu kirsikka, eikä mikään semmonen esanssiliemi. Systeemi. Tämä on maukasta ja varmasti raikasta ja ravitsevaa. Jostain syystä se maistuu tosiaan hieman mallastuotteelle, kun tölkistä ottaa. Mutta ei niinkään tästä mukista. Jännä, miten siinä on noin suuri ero. Tästä on maku selvästi pyöreämpi. Ehkä se johtuu siitä, että tämä on pyöreä tämä muki. En tiedä, mikäli se sitten vaikuttaa, mutta tämä on niin hyvä tuote, että heitetään tälle pisteeksi 9.30. Suosittelen ehdottomasti, jos vaan yhtään kirsikan mausta pidät ja haluat jotain kirsikkajuomaa. Kuten siiderit yleensä, tämä on tietenkin käyttämällä tehty. Tai siis ainahan siideri on käyttämällä tehty. Tässä on 4.5% alkoholia. Ja erittäin maukas tuote. Palaillaan taas ensi videolla. Morjes.